ja maailma uutiset 10.3.2018 12.58. Lisännyt Leo-firmojen pikkujoulut eivät yleensä ole niitä aivan kaikista kilteimpiä tapahtumia. Alkoholi, rento ja tunnelmallinen fiilis voisi kehkeytyä jopa rakkaustarinaksi. Pikkujouluissa juhlinut kaksikko innostui sen verran, että he päättivät siirtyä jatkamaan hommia kopiokoneen päälle. Valitettavasti he unohtivat alusvaatteensa paikan päälle ja seuraavana päivänä pomo päätti näpäyttää heitä huvittavalla kirjoituksella. Kirjeen lopussa pomo toteaa, että toimisto on lukittuna uuden vuoden ajan. Emme valitettavasti saaneet nähdä työntekijöiden vastausta, mutta veikkaan, että lomien jälkeen on hävettänyt tulla takaisin toimistolle. Lähde isismille.co.